Maria! Unelma on mun blogisarja, missä mä kuvaan mun kehitystä kohti niin hyvää lätkäveskaria kuin mahdollista. Tässä jaksossa me otettiin Jaakko Parkkalin kanssa uudestaan 100 € rankkarikisaa. Näette myös paljon odotetun Helsingin Street Hockey Tourin karsinnat, missä me oltiin puolustamassa hallitsevaa mestaruutta. Sekä pääsin myös pelaamaan HIFKin maalissa. Jaakko Parkkali vastaa part 2. 100 € rankkarihaaste. 10 rankkaria, Jaakon pitää tää 4 maalia. Niin Jaakko saa 100 €. Kyllä, ja sä et tiedä kuinka paljon mulla jäi oikeesti viimeksi hampaakolla. Niin. Nyt mä tuun lopettaa jopa jääkiekon harrastamisen, jos en mä nyt kuittaa itselleni 100. Nyt on isot panokset siis kyseessä. Kyllä, ja sä muistat kun viimeksi mun mobiilepe pyynnös, siihen kesti hetken, kun raha tuli, mä olin niin traumatisoitunut, niin mä en mennyt eikä susta maksaa. Pari kuukautta meni, mutta ei se mitään, tuli tilille kuitenkin. Töölön Mitchell Marner, kappi on nyt mun. Fuck up! Jaakon muuvit on tiedossa. Se on kilveltä se tekee. Suurimman osan maaleista. Se lempimuuvit on kilvelle. Mä tiedän, että se tykkää mennä kilvelle. Mutta me kuvattiin tossa äsken kameran ulkopuolella vähän muuta settiä, missä kuvattiin kanssa rankkareita. Tää on mentaalista peli, tää on mentaalista peli. Nyt mä kerään kiekot, niin Jaakko on vetänyt tää on mun taktiikka, että mä laitan mahdollisimman kiekkoa tohon keskelle. Ja kun mä teen 3 ekaa maalia, niin Eki näkee, että ei saatana, että sillä on vielä 7 yritystä jäljellä. Okei, ensimmäinen. No niin. Vittu, nyt mitataan. No niin. Jaakko ura ohi. Kyllä! Ja ensimmäinen! Vittu, se on siellä! Löysät pois! Vegas Golden Knights tulee ensimmäiseen kotiotteluun! Se tulee! Se tulee kuin höyryjuna! Pimeeseen Las Vegasin trooppiseen yöhön! Markstone! Ja toinen yritys. Annetaan hyvä aallon tunne. Mä en tiedä päästikö mä viimeksi ensimmäinen. Kotiyleisön paineet. Kaikki avaimet on. Kama. Ei, me ei tarvi juhlia samalla kuin Jaakko. Ei tässä ole mitään, tää on ihan rutiini. Ai! Ei voi olla totta. Se oli. Kyllä! Se oli helppo. Rystyllä! Nyt pitää klutsaa. 1 saa mennä enää. Eki, sä lähit ylimielisesti tähän. Joo, ei nyt kieltämättä. Nyt pitää tsemppaa. Se tulee kilpi. Joo! Ei voi olla totta. Kyllä! Joku antaa vinkin lämäristä. Yes! Herätys perkele. Moro! Boussi! Ei voi laittaa näin olla tulossa. Sulla on 6 vetoa tehdä 1. 6 vetoa 1 pitää tehdä. Joo. Nyt ei voi käydä kaikkien aikojen sulamista. Nyt mitataan kukaan tekijä. Mä teen samat, mitkä mä tein Upi Luukkoselle. Läheltä ylös. Näytä löysältä, mutta okki todella nopea. Mä tykkään Jaakko rankkareista silleen. Se mun mielestä niinku pelaaja pitäisi taas silleen malleen Jaakko rankkareista. Nyt ei voi sulaa. Ei lähde yhtään niinku kikkailemaan. Musta on veskarille pahin. Se on vähän ennalta arvottavaa, kun niitä ottaa paljon, mutta kuitenkin mun mielestä läpärästi taas suoraan vielä. Ei vittu, kun mä koitin sinne! 3 vielä. Noniin, otetaan comeback. Rauhassa. No kaikkien aikojen sulaminen vittu käys. 3 vielä. Come on! Anna tulla Jaakko, älä sula tätä. Älä sula Jaakko. Ei oo totta. Ei vittu, en tiedä mitä mä teen. Mulla ei ole mitään ideoita. Mä teen nössöt, mä menen Masenlälle maaliin. Ja Teemu Selännettä lainaten löydä pienet kolot. Mä tiedän kuka mä oon. Kampin Markstone! Come on! Ja viimeinen! No niin Jaakko. Jumalauta! Se on turhautunut. Jaakko on turhautunut. Mennään olemaan nyt. Kylmän viileesti. Se on 100 rankkari, 1 rankkari. Kyllä!
Sen lempimuovit on kilvelle. Mä tiedän, että se tykkää mennä kilvelle. No mä en ole kauheen viisas kaveri, eikö se ole pikkuhiljaa tullut selvä? Se on se kilpi. Se on se Jaa! Kestää kontti. Se on se kilpi. Mä meinaan itkeä, mutta Oi. Ei. Oi, mikä thriller. siis Ei mitään. oikein. Oli loistava. Respect. Ei. Mä luulen, että mä sulan. Niin Mä mäkin luulen, luulen. että mä sulan. Meni vaan paketti sekaisin. Mä sanoin ennen ekaa rankkaria, että Jaakko vetää kilvelle. Miten se kilpi? Ota kilpin pois. Sitten meni 2 rällälle. Sitten mä olin silleen, että nyt unohdetaan tää. Joo, mutta Kyllä. Ei mitään, tää on loistava. Ehkä paras 3 joku päivä. ei kyllä, meidän pitää ottaa ratkaiseva. Joo, niin totta. Paras 3. No tykkää tästä videosta, jos haluat, että me tehdään Ekinkaan 200 eurolla ja tehdään vaikka 200 kilpailu. Joo. Multihuipentuma. Okei. Me tehdään se kesäjäildässä. Kiitos. Eki. Siinä. Kiitos Vittu, paljon. tää on hauska. Tää on oikeesti. Tossa on fiilistä. Himas ollaan suihkus käyty. Kyllä niinku vitutta. Ollaan nyt rehellisiä. Mutta en sano tekosyitä. En sanonut jäällä tätä. Mutta mä kävin ennen jäitä ostaa siis piilareita. Mulla on piilarit loppu. Niin kattokaa mitä tapahtui. Mä ostin, tiedätkö miinusnäkö niin antaa lisää näköä. Niin mä ostin plus 2 piilareita. Tarkentaako toi tohon? Plussaa, eli huonontaa mun näköä. No mä en ole kauheen viisas kaveri. Mä laitoin nää silmään ennen jäitä, mä en nähnyt mitään, sit mä otin ne helvettiin ja... Jäikö siitä kiinni se yksi seivi? Jäikö? Ei mitään, mä kysyn vaan. Perkele. Ei mitään, toi nyt lähti ikävällä fiiliksellä liikenteeseen. Meillä on huomenna toi katulätkäturnaus, mä näytän tuolla toisella sohvalla. Siellä on Teemu Karvonen. Temppanen NRiskedestä tuttu. NHL, mitä, 24 Suomen mestari. Ootte nähnyt ennenkin mun vlogeissa, silloin turnausvlogeissa vuonna 24, mutta dominoi viime vuonna Jaagerin numeron katulätkässä. Nyt seuraavaksi sitten, meillä on tänään, siis me mennään treenaamaan. Viime vuonna käytiin treenaa ennen turnausta porukalla edellisen päivän ja meni hyvin. Ja mennään treenaamaan ja sitten huomenna on itse turnaus. Muksun ylivoimasti lempiartisti on puistopartio. Ylös alas, ylös alas. Ryskyttää. Pam, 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 pam. Heti alkuun kiitos Lauri Enströmille, joka piti toista GoProta ja mikkiä päässä. Kaikki meidän katulätkäpelit plus nämä treenit. Se lisää ihan törkeästi näihin videoihin saada toinenkin kuvakulma ja äänet. Äijillä oli siihti kateissa treenien alkuun. Tää on ihan sama kuin viime vuonna. Kuka on sun maalia päikään puoleen tuntia? Siis ihan oikeesti nyt. Mut kyllä se siitä lähti. Kato! No terve! No niin. Katsotaanko filmiltä se viime vuonna? Oi! Mitä täällä tapahtuu? Vedät on ikinä tässä laittanut läpi. Aika hyvin vähän. Nyt ruvetaan kuutiin lähteä. Jaakeri vetää joka vedon uuniin. Jaakeri äkkiä laajalle vaan, säästelee huomioon. Rupea olen huolissani mun katulätkä taas tällä hetkellä. Vittu! Paneja tuli kanssa kattoo meininkiä. Vara! Tässä samalla, kun näytän teille meidän treenien neppailua, esitellään meidän joukkue ja tää itse katulätkäturnaus, missä pelataan. Eli meidän joukkue, voittamaton NRis, on nimensä mukaan koottu pelaajista, johon mä oon tutustunut lähinnä silloin mun kilpapelivuosilta NRI pelatessa, ja jengissä on totta kai myös oikeeta IR-lätkä kautta sävätaustaa kaikilla. Tää on 4. vuosi, kun me osallistutaan Street Hockey-tuurille. Meidän jengi on muuttunut vähän vuosi vuodelta, mutta nyt paria poissaoloa lukuottamatta meillä on lähes identtinen joukkue viime vuoteen verrattuna, jolla me silloin voitettiin Helsingin harrasteturnauksen karsinta, johon me ollaan nytkin taas menossa. Viime vuonna meille jäi lomareissun takia se itse finaalitapahtuma välistää, mutta nyt ollaan nälkäisenä taistelemassa siitä kirkkaimmasta loppuun asti. Tää itse turnaus eli Street Hockey Tour on tällainen kesän katulätkäkiertue, jossa pelataan eri paikkakunnilla turnauksia ja parhaat joukkueet taistelee tiensä finaalitapahtumaan. Pelit pelataan 5v5, 2 kertaa 10 min erillä. Joka paikkakunnalla on kilpasarja, harrastesarja sekä naisten sarjaa. Me pelataan siis harrastesarjassa. Me mietittiin myös kilpasarjaa viime vuoden menestyksen jälkeen tälle vuodelle, mutta harrastesarjassakin on kyllä tosi kova taso. Nimittäin tänäkin vuonna sieltä löytyy muun muassa
Petteri Rimpinen, Benjamin Rautiainen, Halttunen, Kiviharju, Leevi Lemberg muun muassa. Eli harrastesarjassa, varsinkin kärjessä, on kyllä tasokunnossa ja aika lähellä kilpasarjaa, mutta tästä lisää myöhemmin. Me otettiin vielä treenien loppuun rankkareita, jokainen veti pari vetoa. Mä halusin nähdä, että ketkä laittaa sitä palloa häkkiin sit turnauksessa, jos tulee rankkarikisoja. Ja onneksi treenattiin, nimittäin turnauksessa saattoi tulla yksi rankkarikisa, mutta siitä lisää myöhemmin. Kaiteen, niin vielä 2 kierrosta. Oliko 0 maalle? Kukaan ei vedä. Lämpäkierros. Niin oli. Tolpas. Toi on hyvä muuvi oikeesti, toi on hyvä muuvi. Siis 2 kertaa sä teet toi muuvi huomioon. NHL 26, tolpat vaan kilisee. Pitäis tehdä kyllä. Tän päivän näytöllä kyllä mä en tiedä voitetaanko me välttämättä sitä turnausta tänä vuonna. Tai niin, kunhan ei vaan mennä rankkareille, niin sit voidaan ehkä. Ui! Mä olin Somuliassa turnaus huomenna, nyt mä katon näyttöä nyt. Mitä tekis? Jaa, ei paljon kerrottu lämmitellä, mutta ei mitään. Ei keretty. Noniin. Katulatkas kampaa eka peli, let's go! Ollaan puolustaa hallitsevaa mestaruutta harrastusarjasta. Vara, kiitos! Vakumuttereet vastaan eka peli. Meillä oli viime vuokin Lohtis näitä vastaan, oli ihan tiukka peli. Tai silloin 2-0. Voitettiin. Nää on pelannut ennen kilpasarjaa. Maali edustasit tähän. Ja muistakaa ottaa ne syötöt sit aina. Mulla on veto. Joka kerta. Mulla on selkeä filosofia ollut aina katulätkässä. Mulla on veto, pelaajilla syötöt. Sama pätee itellä totta kai lätkässäkin, mutta se on niin paljon selkeämpi vielä katulätkässä, koska kun sulla ei ole luistimia, eikä patjat liuu asfaltilla, poikkareihin on puoli mahdotonta kerätä, ja mä oikeasti koen, että mä oon katulätkässä tosi korkealla levelillä veskarina verrattuna lätkään. Viime vuonna mulla meni 5 pelin 2 maalia, ja en tiedä johtuuko se siitä, että IRL-hokissa mun liike on muutenkin mun heikkous ja suorat vedot on mun vahvuus. Että tää laji jotenkin konkretisoi tosi vahvasti mun vahvuuksia vielä selkeämmin ja kukaan ei pysty maalissa täällä liikkumaan. Ja ehkä mä koen, että se vaikuttaa muuhun vähän vähemmän kuin johonkin muihin veskareihin. Varsinkin niihin, jotka pelaa vaikka niinku ammatikseen tai pelaa tosi korkealla tasolla. Mä oon huomannut, että joillain ihan kärkiveskareillakin on tosi vaikea täällä katulätkässä. Suoria vetoja tulee kas enemmän, koska toi pallo pomppii sen verran, että silleen pelaajat ihan liikaa neppailee. Ja siis totta kai pallon torjuminenkin on erilaista, koska se lentorata on vähän erilainen, kun kiekko tulee aina suoraan. Ai, come on! Meille loistava startti turnaukseen, 2-0 johto. Meidän lohkossa on 4 joukkuetta, josta 2 pääsee jatkoon, eli joka piste on tärkeä. Mutta tän jälkeen mutterit otti pienen otteen matsista. Hey, front! Älä pääs! Nyt sitä ei saa. Ei mitään. Ei mitään. Vähän huonomman vaiheen jälkeen meidän katulätkä Kretski, Kibe, numero 99, löytää raon. Ai! Bravo! Nyt vähän sujahti viun veskarilla. Terkut sinne, tuttu vielä. Mä kyllä tiedän missä siellä oli tilaa, mutta näytin, että se on nojaa siihen tolppaan tälleen. Mä menin vaan kamojen kautta sinne. No niin, rupes vaan sataa aina. Tässä on fiilis. Valer! Bravo. Se oli rutiini voit. Tulee ihan läpimärkä kaikki paikat. Mestareilta rutiinisuoritus. Kiva suihku tuli tohon loppuun. Joo. Sulla on kamera päässä, kiitos siitä. Eipä mitään, tää on siis vuoden kohokohta. Koko kausi pelattu sählyy, ihan vaan et ollaan valmiita. Joo, sähän on ollut treeniä vaan tota Se on varten. just näin. Millä mietteillä me ollaan? Tuleeko meillä mestaruus?
No mä sanoisin, että on tässä pikkusen ehkä enemmän painetta kuin viime vuonna. Et viime vuonna tultiin aika paineettomasta tilasta tähän turnaukseen, ei ollut mitään paineita. Nyt ollaan puolustamassa mestaruutta. En tiedä kestääks meillä jätkillä pää. Niin, okei. Nyt. Oli vähän löysä eka peli, täytyy sanoa. Voitto tuli, mutta se oli vähän semmonen just riman niinku yli mentiin. Parempaa pystytään. Mulla kysyttiin just All-Star-peliä. All-Star-peliin tästä lennosta. Mä menen sinne seuraavaksi. Siellä on no katsotaan kentällä ketä siellä on. Siellä on Hifki pelaajia vastassa ja mä oon siinä Street Hockey All-Star nyt sen. Nähdään siellä. Mulla on 2 viime vuotta mennyt All-Star-pelit niinku aivan vihkoon. Niin jos nyt 3. kertaa niinku toden sanoisin. Want to say hello to the video? Our Swedish, ruotsalainen vahvistus. Kronvalli, istu alas! No niin, aina haluat pelaa Hifkin maalissa. Näin se tapahtuu. Mä luulin, että mä pelaan tuolla All-Starienkin, mutta mä pelaan Hifkin. Jaa! Pelitempo! Ai mikä meillä on pelitempo? No kyllä me nyt voitetaan tänään, se on ihan selkeä. Everybody one shot, one hit, one takeaway. Come on, Stani! Stani! Näinkö se menee? Espoolaiset tuli, helsinkiläiset. Mä tykkään, mä oon ollut täällä yleensä mun jenkäsen puolustettu. Mä en oo pari All-Star-peliä huonosti, mutta mä uskon, että tänään menee. Mä luotan meidän jengiä tänään enemmän. Mä tulin aseteella All-Star-peliin, mutta ensimmäinen veto. Ei hätä. Mä mietin, että eihän tää nyt voi mennä niinku viime vuosina. Ja näin tulee Huuhtanen. Laidalla on Lehtonen ja se on 3. maali. Bambi iskee hatullisen täyteen siihen. 3. kerta. Työväline Tuppenen. Joo, se oli mun kohdalla. Pitäis jäädä. 4-1 punaisille. Ei saada nyt millään. Heitä toista. Ei voi mitään. No niin, no sehän lähti ihan niinku noin edellysti pelit. Tää pitää nollaa nyt heti. Tasoitettiin onneksi heti, jonka jälkeen otin ison läpärikopiin, vaikka pallo olikin vähän hukassa. Nyt mä oon nähnyt, mitä menee. No, jäi kiinni, se on tärkeä. Pääsin pelaa myös mailalla. Sori, mä en ottanut. Aha. Huomas kyllä heti alkuun, että ei samalla lailla ole äijää vapaana tuossa oman maali edessä kuin edellisvuosina. Come on, IFK! Hyvä puolella. Vähän kuin Kiviharjun pakistos. Vähän eri kaliberia. Come on! IFK! En ois kyllä ikin uskonut kantaa IFK:ta, mutta näin se vaan menee. Onko rahaa puhunut? Vaihdettu punaisiin. Sit vaadittiinkin venymistä multa. Maria! Täällä on kyllä sairasta ottaa takis kiinni. Sen kyllä näki. Melkein meni nivusen. Ai vitsi mikä jengi meillä on. Tää on niinku ihana. Mä oon All-Star-pelistä ottanut. Hei, täytyy antaa itsellekin krediittiä. Oli pikku seinä tuossa aiemmin. All-Starienkin tässä lähtee vähän takki auki meitä tai lähinnä ehkä mua vastaan. Ja siellä nostettiin heti tempoa meidän 2 maalin johon jälkeen. All-Starsilla oli Benjamin Rautiaista, Ripinen kentällä, Halttunen, Samuel Helenius esimerkiksi vihulla. Et aika kovin äijä vastaan pääsi torjuu. Niin kuin totta kai All-Star-peli kuuluu. Sitä ei saa enää. Jos pitäis olla haltuun se eka. Vähän pomppii käy. No joo, jos Venkku Rautiainen tekee, niin ehkä se sallita. NR-soppari just alla. Hyvä! Ekan erän loppuun mennään ja se on tärkeä pitää erätauolle tää maalinjohto. Viikoppi. Antto nyt mihinkä. Mä erä. Johossa erätauo. Haluatteko te video? No niin, sanokaa jotain kyllä. Kato. Hyvän näköistä. Joo, oli just se eka vaihto, minkä haluttiin. Kiitti. Oliko jatko? Tänään on mun päivä.
Joo, just näin. Maali jossa vika aina. Toiseen erään All Stars toi yllätysaseen. Vittu, siellä on vihulle juustonaksu. Miten tässä pitäis pärjätä? Mitä vittu? Oi. Tule vetä. Hyvä. Maajoukkojen pakki, huomaa. Ei, juustonaksusta ei oo yhtään mihin. Vaikka Juustonaksu ei tuonut All Star-jengin pelin lisää, omalle maalille rupesi enemmän ja enemmän tilanteet tulee, mutta IFK-puolustus plus minä on kova kombo katulätkässä. Hieno! Kiviharju on ihan... Kova Julia! Hyvä. Lopulta pienen All Star-myllyn jälkeen Ai! Ja 4-2. Ja vihu turhautu. voitto on kuitenkin vielä aikaa. Sehän on se klassinen sanonta, että onko 2 maalin johto, jopa jääkiekon pahin johto. Tai katulätkä tässä tapauksessa. Jalaiso, hyvä. Ei. Toivon. Rautiaisen silmäkäsikoordinaatio on kunnossa. Muutama minuutti jäljellä. Kestetäänkö me All Starsin loppupuristus? Valesma! Oskio! Mitä täällä on uhrautua? Jengi maas. Vittu jengi pelaa kova. 2 minää jäljellä, maali jo. Kulmakin. Lama, iso koppi. Come on. Uskotteko kotona? Joukkue, missä mä pelaan maalis, voitte All Star-matsi. Herra Jumala. Hyvä tekemistä. Hyvä jätkä. Hyvä. Tänään saatiin kaikki. Tänään joo, viime vuonna ei. Kiitos. Kiitos. Me tultiin, mutta äijä piti. Kyllä, tää oli niinku, täällä jengi pelas kova. Ei! Jaa, vai Antta. Vai. Kiitos. Mitä, ette te voittanut mitä? Mut hei, kiittäkö tulitte? Älä viitti! Mitä tää on? Hei. No niin, hei! Kapteeni ei oo tyytyväinen tähän. Mitä? Täällä on 3 äijällä vittu. Onks siellä? Voitettiin. Hei, kato, tää on niinku, tää on voittavaa tekemistä. Katsokaa, tää on... Mitä? Hei! Mä pelaan täällä All Star-pelissä kiekkosateeseen. Kapteeni vielä, mutta Täällä tunteet kuumenee, Järkkäri vienyt kilpasarjassa joku pelaaja. Hei, mä kerron kilpasarjasta. Meidän piti siis me mietittiin sinne menemistä.
Mä olisin itse halunnut kokeilla sitä, mutta jengi ei, suuri osa meistä ei halunnut, tai oikeastaan kukaan ei halunnut, niin jäätiin vielä harrastussarjaan, mutta meillä oli kans pari poissaoloakin, mutta jos me tänä vuonna voitetaan nyt tää karsinta tai päästään finaalitapahtumaan ja pärjätään, niin ensi vuonna on pakko. Sitten ei oo enää mitään, sitten ei oo mitään voitettavaa täällä enää. Nekin lähtee lenkille, jos voitetaan. Niin, just näin. Täällä on meidän tähtisnaipperi Janne Niemelä. Millä mietteellä ei oo turnaukseen ja eka peli. Ehkä vähän vaikea, mut voitettiin. Että... Joo, alussa tuli peli silmille. Ei oltu valmiina, mutta pystyttiin kun ne rutiinilla hoitaa. Ihan ok puolustettiin. Niin. Sillä me lähdetään rakentamaan seuraavakin peliä, mutta ei siitä. Se oli hallitseva mestari, semmonen vähän niinku aloittava peli. Että Joo. vähän hidas, mutta tehtiin se mitä piti tehdä. Mut vastustaja oli mun mielestä parempi kuin viime vuonna. Sama vastustaja pelas paremmin. Kyllä. Missä Parkkali on? Mitäs meidän viime vuoden tähtipakki Börje on tehnyt isoa duunia niinku vuoden ajan. Sulla on mitä, parikymmentä kiloa pudonnut painoa? No joo, kylläkin. Aika lailla. No niin, tää turnaus merkkaa sulle selkeästi aika paljon. Ja... Siis kyllä, vuosi on tehty kovaa duunia tämän viikonloppuun ja toivottavasti myös sitten heinä-elokuun vaihteessa oleva finaaliviikonloppua varten, että kyllä tähän annetaan. Mut mä en tiedä mitä niinku mä ekan pelin jälkeen niinku tosta mieltä mitä tuolla on, että... Tämmönen vadelma vissy. Joo. Semmoista uudempaa urheilujuomaan. No. Pakkohan näin on syttyy ihan Anna. Come on boys! Käsittämätön! Terkkui Vihu Kassarille. Unohdin kysyä nimen, mutta vastustajan maalivahti niin antoi mulle veskatippejä. On pelannut Mestistä ennen. Sanoin, että mä pidän räpylää liian lähellä mun vartaloa. Että mun pitäisi olla enemmän sivussa. Niin kuin lätkäkentällä. Mä otan talteen tän. Nyt on vähän ikävää. Siniset vastaa siniset painot. Nyt mennään! Joo, tää on kyllä vähän trippaavana väri. Onneksi vastustajalla oli sentään jonkun verran keltastakin, niin niistä vähän erotti värejä. Meillä on vastassa HC harhasyöttöä ja saman tien peli 1-0. Ai, come on, mä pärjään. Raiti sniperi. Viime vuonna pelas pakkiin, uhrautui kun lökkäs vetoon ja nykyään kunnossa ja laitettiin ykkösen laitaan. Suorittaa. Hienoa. Pikku sade taas tähän. Tekee vähän erilaista tätä. Toi aika liukas toi kenttä pelaajilla ja veskareillekin. Eikö se maalis vaikuttaa vähän? Harhasyöttö oli tässä pelissä nimensä mukaneen ja oli aika vastaantulijoita tässä pelissä. Hienoa! Me ollaan tiikis, jengi on tiikis. Puolustaa mestaruus, ollaan valmiita. Vakuoltaja oli laittanut vähän heinolaista juotavaa meille. Ei menty ihan vesilinjalla, niin näköjään toimi. Eiköhän kapteeni ei kiinnitänyt huomioon tähän, ainakaan tällä hetkellä yhtään enemmän. Ei mene siitä ikinä. No meijä. Ei mene sieltä. Keskeyty! Ja Lauri Enström on se. Säbä kuningas. Meidän Matthews 3-4. Suorittaako Matthews? Kattokaa nyt. Very good boys, very good. Hyvä, äijä sai videolle kyllä maalin. Tuli aikaisemmin kun... Me ollaan ihan väärässä sarjassa. Siinä haettiin maaliin. Edellisesti Ei takki ei aukea nyt. Tää oli valehtelematta mun katulätkäuran helpoin matsi. Tuliko joku +/- 5 torjuntaa koko matsissa, 3-0 voitto ja tähän päättyikin ensimmäinen pelipäivä. Voittamaton striikki. Se oli aika easy nolla. On vakuuttava mestaruus joukkuetta. Wow. Hienoa, äijä teki ison pyörän. Pitihän mun käydä kysyä vielä vinkkejä toisesta maalista. Onks muita vinkkejä kuin rälläasento? Sä itekin vähän sanoit, että täällä sä pelaat syvempää. Joo. Se on sama vähän mennään, säkin oot suhteellisen iso veskari. Niin. Mennään sinne jääpelaamiseen, niin koko ajan tullaan enemmän siellä. Ei mennä hirveästi kaarosta yli vaan. Niin. Tavallaan sä et ehdi niin Joo, siis se on iso ongelma mulla. Ja siitä mulla on sanottukin. En mä tiedä, musta vaan tuntuu, että niin siihen pitäis tottua. Mulla on paras fiilis ottaa niitä vetoja jäällä, kun mä enemmän vastaan. En mä tiedä, mutta eikö sielläkin pitäis vaan olla niinku enemmän? Peität ihan riittävästi. Niin, luottaa siihen sijoittumiseen. Joo, katsotaan tässä NHL-highlightteja playoff-päivän aamuna, niin Mitch Marner tehnyt hattutempu Stanley Cup-finaaleissa. TikTokissa mä laitoin mun mietteet tästä Marner-kessistä, teet kiinnostaa mun mielipiteet niin kokonaisuudessaan. Just sanoin tästä Teemullekin, että mä oon niinku iloinen, että mulla on niinku joku pelaaja,
josta mä niinku tykkään, jota mä niinku vihaan. Tarvii johonkin joukkueeseen tämmösenkin pelaajan. Joo, Marner kyllä dominoi tällä hetkellä. En odottanut, että sillä on niinku tämmönen leveli, mitä se on näyttänyt. Tekis vaikka 6 maalia finaaleista, niin mä en haluaisi tänään Torontoa. Ei jotenkin, ei. Maku on mennyt. Urheilussa pitää olla henkilöt, joita sä rakastat, seurataan ja sitten jota sä vihaat. Se on semmonen hyvä. Oltiin eilen jätkien kanssa viettää täällä iltaa Joo, pelikuvioita kuntoon huomiselle. Ja hei, tänään on aurinko paistaa. Ihan täys aurinko. Vähän erilaista kuin eilen. Tämä pelin tempokin on korkeampaa. Luulis. Nouseeko kannu, Teemu? Totta kai. Back to back. Just näin. Jaager on valmis. Mara, kuuma tulee tänään. Just oli niin sauna. Noniin, day 2. Lohkovoitosta taistellaan. Meidän pitää 5 jos me hävitä 5 peliä, meillä on jatkossa. Eli 4 maalin tappia riittää. Mut lohkovoitto, totta kai me sitä halutaan. Ei ollut semmonen vire päälle, että en tiedä miten menisi niin monta maalia. Ei niin jinksata mitään. Taas on siniset paadit sinisiin vastaan. Tää on kyllä vähän ikävä, mutta tää on välillä huono tuuri näyttäkö se etänä. Ei tehdä niinku yhtään millainen jengi vastaan. Ukko.fi porukka. Tänään tulee kyllä kuuma, vähän parempi keli kuin eilen. Nyt mä oon kivasti varjo. Mutta joo, hiki tulee tänään, siinä pitää varoittaa. Olis rankka ilma. Joo, se on. Kuuluu asiaa täällä. Ja meillä on Sampuli Matthews. Vika lohkopeli pysyi hetken tasaisena. Ukon piti siis voittaa 5 maalilla tää matsi jatkopaikka saadakseen. Älä. Vetoi vaan. Come on, boys! Meidän ekan maalin jälkeen tää peli kuitenkin aukesi täysin meille. Ja ennen erätaukoa tehdään aika nätillä maalilla 2-0. Oi. Ai että oli hieno. Huhukko se ykkönen leitä. Älä jinksa! Toisen erän alkuun numero 34. Ja Lauri Matthews. Lähteekö one timer? Ei tää kannu näin helpoltuu. Täällä on muissa lohkoissa aika... Leevi Lember oli tehnyt esimerkiksi toisessa lohkossa hatulliset tänään. Siellä on sama juttu kuin viime vuonna, kun oli huuhtasta. Hitkin junnui harrastussarjassa, niin se on sama tänä vuonna. Tähän asti pelit on ollut aika rutiini, mutta mulla oli kyllä fiilis, että pelit kovenee aivan varmasti playoffeihin, ja niin tapahtuikin. Ei lähelläkään. No kädellä ei varmaan maali otta. Mut täällä häkee vihu jo ilmaveiviä. Veivi! Terve! Höpö! Näkyykö mun mailapelitreeni jo? Kaikki lätyt lavassa. Mun on kans pakko antaa kiitokset meidän pakeille. Ei näin vähän maaleja voi päästää ilman hyvää puolustusta. Tää blokkia, kauan lada! Ja äijät blokkaa täällä ihan laukauksiakin, vaikka mä en oo blokkia kavereilta pyytänyt. Tässä kuva meidän pakin ladan jalasta pelien jälkeen. Tossa katulätkäs voi tulla vähän enemmän osumaa, kuin ehkä ajoittain näyttää. Suojia ei kuitenkaan oo, ja lätkämaila ja tommonen kova pallo pelissä. Ja lopulta me voitettiin meidän lohkon vikamatsi 6-0. Toinen 0 putki. On hyvä puolta. Joo, meillä on huoltaja, Ilves hyppys päässä. Just näin. Täällä on harrastusarjaa menossa toisessa lohkossa keltapaitaiset on. Täällä on mielenkiintoinen jengi. Tuolla on harrastussarjassa siis Rimpinen maalis. Saa näet tuleeks vastaan playoffeissa. Vitsi olisi nättiä pelaa. Kato mä saan zoomiin tähän. Siellä on Rimpinen. Mut joo, eiköhän nyt playoffeissa pelit kovenee jonkun verran. Mä oletan, että toisissa lohkoissa saattaa olla vähän kovempi tasokin. Mutta katsotaan. Tää sanoo vielä teillekin, että nyt tulee pikkasen muuten kuuma. Kuuma näissä kamoissa pelaa katulätkää tämmöisessä kuumuudessa. Häkis. No niin, playoffit. Pelit kovenee, pidot paranee. On. Jäätävällä hillolla aloitetaan playoffit. Ai! Millä häkillä nyt?
Puolivälierässä meillä on vastassa Drunk Ventures, jonka lohkossa pelit oli mennyt siis aivan ristiin. Lauri sai kanssa laajemman linssin kameraa, niin näette kentältäkin enemmän. Mut Lauri, hei, näistä tehdään. Vielä kun Playoff Matthews osuis. Pois vaan! Meidän Ruotsin vahvistus. Ai! Come on, Estor! Ai vittu. Iso lämäri! Drunk Ventures oli erittäin suoraviivainen. Siellä pelattiin palloa jatkuvasti maalille. Ja heillä oli myös jatkuvasti kans vähintään yksi aja maali eessä. Niin kuin mun mielestä tässä lajissa kuuluukin. Mikä ohjuu saa. They deflected. Yeah, he deflected. I was too far away. Me ruvettiin puolustuksessa vähän, eikä niin vähänkään, nukkuu tossa maali edustan kanssa. Erätauolla Rimpinen antaa mulle palautetta. Okei. Rimpinen huutaa tykkää. Maaliedus! Maalin edusta vittu, siellä on ihan auki. Mä rupesin kanssa turhautuu, koska jatkuvasti meidän maalilla äijä vapaana. Me ollaan pienissä ongelmissa meidän ekan playoff-matsiin, mut maalijohossa ollaan edelleen. Mut kestääkö se? Kattokaa taakse, nää koko ajan. Maali edusta! Se osuu! Hei, nyt on maali edustakas ihan oikein. Se on koko ajan käijää nyt. No kattokaa, ota mailla vittuun sit. Pois vaan siellä! Nyt kovaa vaan, ne pelaa kova. Maali edusta, hei maali edusta nyt! Pois vaan! Takana, kattokaa selän! Se on meidän! Maali edusta vaan! Jaager otti kanssa naamaa, pientä osumaa, mut kaikki kunnossa. Pari minuuttia on vielä jäljellä. Hyvä! Maali edusta, in front! In front! Fucking, he's wide fucking open, like Jesus fucking Christ! Mulla jos aivan paketti. Koko pelin on huutanut tota maalin edustaa ja me ei vaan mitenkään saada äijää sinne. Huono riparikin multa, mut ei vaan voi vastustaja seistä yksin tossa oman maalin edessä kertaa toisensa jälkeen. Ja varsinainen peliaika päättyy tasan 2-2. On rankkari tuolla. Onks se pilkut? Onks pilkut? Rankkari. Rädä Nieppi Lauri. Joo. Rädä Nieppi. Voi käydä laittaa aika. Ai että mitä kontenttia. Ja näitähän me treenattiin suurimman osan kanssa turnauksen lähettäessä. Lauri, meidän ensimmäinen vetäjä. Ai että, sai veskan ulos pelattua, mut veto vaan ohi. Mun oman kameran tallennus pätkäs huonoimmalla mahdollisella hetkellä, joten rankkarit näette Laurin näkökulmasta. Eikin hoitaa, tää tiedät. Marja! Maltti on kaikki kaikessa katulätkäs maalissa. Maissa sä et vaan pääse enää liikkeelle, niin mulla on ihan tietoinen päätös, että mä en vaan ikinä tee sitä ekaa liikettä jäihin tai maahan. Vastustajankin veskari venyy nätisti. Ai, oli hyvä. No mutta oli aika hyvä save.
Selkeästi vihun toinen vetäjä yrittää yllättää nopealla kudilla, mut laita paukkuu. Katsotaan kuka tekee. Meidän kolmaskin veto jää piippuun ja Drug Venturesilla on paikka pudottaa meidät koko turnauksesta. Pasternakki. Neljäs veto, Börje ja muistutetaan mitä käytiin treeneissä läpi. Toi on hyvä move oikeesti, toi on hyvä move. Börje tekee se rannefeikiä vielä pitkälle. Niin. Sä teet sen Pasternakin ja vähän maltat nyt on maalla. Go! Otit vasta, me treenattiin toi treenet. Come on. Nyt eki nolla. Come on now. Nyt eki nolla. Ja se on siinä. Go! Come on, boys. Come on, Börje. Come on, Börje. Come on, Eki. Marja. Kiitos Eki. Katsotaan yleisölle. Oh my god, ollaan vielä mukana. Niin oli. Ne pelas hyvin. Oliva hyvä fiilis. Siellä pikku Maria rankkareissa. Semifinaalin nextiin. Tää Rimpisengi on putoamassa. Täällä on kans halttusti rautiaista, mut ei riitä Riitokin harrastussarjassa. Kiviharju. Tää on jo hyvä, että päästään, voitos totta kai pelataan, ihan viimeistään pronssipeliin päästään ja 3 pääsee sinne tai sinne harrastussarjan finaaleihin. Se olisi kyllä siistiä. Come on, Raume. Kenttähän jo käsi. Reikä. Semifinaali ennen oli kentäkään jotain ongelmia, mutta ne saatiin onneksi nopeasti fiksattua. Sitten mennään. Come on, boys! Mennään! Pikku ahja. Mailalla yli. Semeissä meillä oli vastas Lopen löyly, joka pääsi lohkosta 1 voitolla ja tasurilla jatkoon, mutta otti kuitenkin vakuuttavan voiton puoliväli erässä. Täällä kun lohkot arvotaan, niin ei kyllä osaa yhtään sanoa ennen pelejä, että minkä tasoisia on mikäkin lohko verrattuna toisiinsa, mutta mä vähän epäilen, että me päästiin suht helpolla siinä lohkovaiheessa verrattuna muihin. Alkuun paikkoja molempiin suuntiin. Minä! Center home! Hyvä! Hienoa! Ja mennään! Selässä! Alla. Kovaa vääntöä, mutta kuka saa se tärkeen ottelun ensimmäisen? Eikö ollut vielä? Tästä tilanteesta me luultiin, että päästiin johtoon. Kameroista nyt ei näy yhtään mitään, mutta ainakin kentällä olijat sano, että oli maalissa, mutta kuka tietää. Vastustaja Veska otti kas isoja koppeja. Ei mikä seivi! Lopulta ekan erän lopulla. Ei jumalauta. Ei niinku... No ei mene! Vähän nukuin, mutta mä katon vaan niin oikeesti sitä ekaa vaan.
Vielä pari tilannetta meidän päätyy erän lopulla, mutta kuitenkin. Erätauolle mennään 0-1 tappioasemassa. Tää on siis aivan 50-50 matsi. Hyvä maali tehdään. Come on boys, mennään. Taistella. Hanskas. Toiseen ja viimeiseen erään. Nyt tarvitaan tän turnauksen paras erä. Voit vaan. Hei, come on! Tärkeä maali pois. Hieno peli, pakit, hieno peli. Hyvä Jaakeri. Hieno peli. Aivan sama taistelu jatkuu toisessa erässä. Meidän tasoituksen jälkeen molemmat joukkueet saa paikkoja. Tää peli siis ratkee pieniin asioihin. Kuka tekee vähemmän virheitä? Kumpi veska ottaa sen ison? Ketkä tekee paikoista? Miten käy? Hieno peitto. Get it out! Vaiva! Hieno Eki! Maria! Hei! Pelaamaan! Nää on ite kanssa loppuun aika. Commodore! Nice! Ja jotta päivää yhtään aika jännittävästi, niin naisten miesarja pelataan 18.20 ja tämä toimii myös viikolla viimeistä tuotanto. Ja oikein hyvä jatkaa Salan promo-alueelle. Näyttikää paremmasta ja tervetuloa Ilmassa Me ruvettiin loppuoleen vähän helisemässä ja ehkä liikaa roiskimiseksi meni tää meidän peli tässä näin. Nyt kannattaa suunnata Viaplay Karttuus pisteelle. Tästä laitetaan käyntiin. Seuraava skala. Kaikki tasoittaa Pelaa! erittäin kova maalivahti. Just get it out, get it! Älä nyt! Erikoinen haku! Ja tästä lähtee Kevinin kolmas ja viimeinen yritys. Kevin laittaa 2/3 pallon maaliin. Upea suoritus Kevin. Kevin älä karkaa mihinkään. Katsotaan kuka tällä viikolla voittaa ja kuka urastaa itselleen palkinnon. Sitten tulee Akseli. Mulla veto! Etenkin näin just. Ai. Täytyy kyllä sanoa, että maali kun roikkukin ilmassa meidän päähän. Taas ohjuri tosta noin. Hyvä ohjuri. Se on. Toi on vaikea lukea. Ehkä mä mietin tässä, että se ei ihan ylänurkkaan mennyt. Että jos ihan täydellisesti olisi sijoittunut, niin olisi varmaan ottanut käteen, mutta se on helppo jossitella. Hei, paljon aikaa! Paljon aikaa! Okei. Meidän kultajuna jäi pari pysäkkiä maalista. Mutta vielä aika tärkeäkin pronssipeli. Ei tullut back to back. Jäi mun paska maku jotenkin. Ai vittu, mä olin ihan kuollut tässä pelissä.
Kiitos. Kiitos samoin. Onks vielä heti se peli? Mun mielestä joo. Mun mielestä heti tän jälkeen oli se prosessi. Onks kellään vettä antaa? Joo, taistellaan nyt. Heti kolmannen sija peli ja tässä panokset. Tästä pääsee voittaja sinne finaalitapahtumaan. Tääkin on tärkeä peli. Nyt pitää vaan löytää energiaa. Meillä oli vastassa NSC kautta F2F Sports Academy. Aika vaikea nimi. Täällä joukkueessa pelaa muun muassa Levi Lember, joka on 7 kautta pelannut Mestiksessä ihan kivoilla tehoilla. Ja tää jengi pudotti siis sen Rimpisen kumppaneiden porukan. Mutta niillä ei olekaan Jaageria. Bravo, hieno! Jaager on ollut tikit, ei ollut tikit täällä. Mulla ilmeisesti GoPron akku ylikuumeni tai jotain. Mä en saanut tätä peliä filmille, joten mennään koko peli Laurin perspektiivistä. Me oltiin rehellisesti siis aivan helisemässä tää matsi, joten käydään tää läpi aika nopeasti. Tää oli meille ehkä vähän ikävä tilanne, koska meillä oli toi kenttä hajalla ennen semejä. Me ei saatu yhtään huilia ennen tätä pronssipeliä. Me pelataan siis 2 peliä putkeen. Ja tuolla ulkona on semmonen +20, +25, aurinko pahtaa. Meidän 6. peli 2 päivää. Äijät oli kyllä aivan rikki, ja minä varsinkin. Siis mä voin sanoa, pelaat maalissa, veskankamat päällä, tossa paahteessa. Varmaan paras vertaus, mitä mä keksisin, olisi, että sä niinku saunassa urheilisit. Ja kyllä vaan rupes munkin pelissä väsymys näkymään. Tuokaa mulle vettä tähän, mä vittu kuolen tänne oikeesti. Otetaanko vaan tiiviinä oma pää? Bussi. Eka erä kuitenkin kestettiin, mutta toisen erän alussa... Kyllä mä olin tänne. Se oli hyvä veto, mutta... Mä oon sanonut äijälle, että mulla on suora. Mutta täytyy kyllä antaa vastustajan joukkoille respektiä, että oli paras vastustaja ketä vastaan. Pelattiin mun mielestä semifinaalissakin mun mielestä Lopen löylyt. Ansaitsi loppujen lopuksi voiton, että ei siinä mitään. Mutta se oli kuitenkin aika tasainen peli. Tää peli oltiin helisemässä, vaikka nyt me oltais oltu niinku ihan freesinä, niin. En tiedä, vaikea peli olisi tullut. En mä nähnyt koko paskaa. Ei vittu, se meni ihan mun piin. Ehkä tääkin antoi vähän kuvaa, että kilpasarjaan on vielä vähän tekemistä, mutta kun musta oikeesti tuntuu, että harrastesarjan jotkut jengit pärjäs ihan hyvin kilpasarjassa. Muistatteko te sen viime kauden joukkueen, mikä me voittiin harrastesarjassa semifinaaleissa? Kaljakissat taisi olla nimi. Ne pelas tänä vuonna kilpasarjaa, voitti kaikki pelit lohkossa ja hävisi puolivälierissä joukkueelle, joka voitti koko turnauksen. Eli niinku en mä tiedä, kyllä mä edelleenkin haluaisin ensi vuonna kokeilla sitä kilpasarjaa. Kokeilla ainakin ja katsoa miten se menee. Mä luulen, että me voitais sielläkin olla aika kilpailukykyisiä. Meillä on kuitenkin jonkun verran kokemusta tästä lajista ja ollaan pelattunut pitkään suht samalla nipulla kimpassa. Joka tapauksessa meidän turnaus päättyy pettymykseen, eli 4. sijaan. Niin. Vihu oli parempi tässä, mut tässä oli kyllä tää. Jouduttiin vetää 2 peliä putkeen. Vihu sai kunnon myllyn päälle heti alkuun. Vaikka tulos jää vähän piippuun, niin silti paljon positiivista. Meillä oli vähiten päästettyjä maaleja näistä top 4 jengeistä. Puolustus suurimmaksi osaksi ajasta oli tosi hyvää. Mä olin tyytyväinen omaan peliin. Hyökkäyskin parhaimmillaan oli hyvää, vaikka vikois matseisia piippuu. Helsingin harrastekarsinnan voitti lopulta Makumutterit, eli meidän siis ensimmäinen vastustaja. Siellä oltiin kyllä selkeästi nostettu pelin tasoa ekan matsin jälkeen, mutta mitä seuraavaksi? Täällä on miitit käynnissä hävityn turnauksen jälkeen. Pettymys, farssi. Hiljasta on. Kuka on syyllinen? Mistä jäi Lauri kiinni tää homma? No kyllä mä sanoin, että vähän pomppi huonosti tänään. Laitetaanko me pomppuja piikkiin? Laitetaan pomppuja piikkiin ja siinä oli aikamoinen skandaali myös. Tuomari ei nähnyt, että pallo kävi maalissa välierässä. Mä toivon, että hän saa siihen videoon löytyy. Niin, kyllä. Toivottavasti näkyy filmiltä. Se voi vaikka laittaa tähän sitten editissä. Ja no, välillä se on tällaista, että se on urheilua, mutta toivottavasti päästään vielä finaaliturnaukseen. Me ollaan nyt siis, eka joukkue ulkoa finaaliturnauksesta, Helsingin karsinnoista, yleensä finaalitapahtumaa. Kun karsinta on ympäri Suomea, niin kaikki pääsee paikalle.
Ja mä luulen, että on erittäin todennäköistä, että me tullaan kyllä olleen kausifinaalitapahtumassa. Tai vielä on matkaa se kilpasarja. Vielä meillä on matkaa. Mutta jos me päästäis sinne tai harrastuksen finaaleihin ja otettaisiin revanssi, niin se olisi kyllä kova juttu. Ja täytyy myös sanoa, että mulla kun oli siis kamera tossa ja pronssipelin alusta, ettei nähnyt mun kuvakulmasta yhtään mitään, niin siis mä olin siis aivan paskana sen pronssipeli. 2 peliä putkeen tuolla plus 25 ja pitää kesälläkin tehdä duunia ton kunnon eteen, mutta kyllä kaikki veskat tuskaili senkaan tuolla, että puhuin toisen veskan kanssa, joka sanoi, että se meinasi pyörtyä sinne ja mulla meinasi olla vähän sama fiilis. Toi on aika rankkaa kyllä ajoittaa. Miten mulla muuten Lauri, kun sä pelaat säbää, niin miten toi ero niin? Kerro katsojille. No, on toi eri peli. On toi ihan eri peli. Totta kai niinku säännöt on tietyllä tapaa jopa ehkä lähempänä säbää kuin mitä lätkää. Ei oo paitsioita, ei oo pitkiä kiekkoja. Ei oikeastaan melkein mitään sääntöjä, jos rehellisiä ollaan, mutta niin. Mut pallollahan pelataan. Et siinä mielessä on lähellä, mutta on toi kyllä aika paljon raskaampaa silleen, kun tottunut siihen, että mailla ei paina juuri mitään ja pallokin on tosi kevyt. Et pystyy tekemään paljon enemmän asioita kyllä säbäkentällä kuin mitä tossa. Mä sanoisin niinku, mun mielestä toi niinku lätkä ja säbä semmonen sekoitus. Niin. Tietyllä tapaa. Hauska laji kyllä. No vitsi kun sä et saanut rankkarimaalia fiilillä. Mitkä oli turnauksen tehot? Kyllä me aika hyvää kontraa sun kaverista saatiin, mä luulen. Kyllä mä taisin 2 maalia tehdä. Ne. Ja oisko siinä ollut 3-4 syöttöä. Joo, ihan tommonen pelu. Playmakerina. Mut playerit alkoi niin 3-4 onko selässä ja sininen paita, niin jostain syystä ne tehot vaan niinku katoo johonkin. No niin, okei. Katsotaan jos ensi vuonna saisi jonkun uuden numeron. Ensi vuonna tarvii 72 selkeä. Matthewsen turva seis näistä katulätkävlogeista on kyllä. Tässä on nyt vähän yli vuorokausi mennyt katulätkäpeleistä. Mä oon Vierumäellä Red Bullin läpimurto kombainissa. Siitä näette lisää vasta kesän lopulla. Mä saan Red Bullit kutsu tänne. Ja huikeita tämmösiä mahdollisuuksia saa. Ja oma kotsa menee eteenpäin. Ja ilman teitä hätää, jos mahdollista tämmösiä pääsee. Niin, hei kiitos teille kun katsotte näitä videoita. Mut joo, kertokaa mitä mieltä olitte hei katulätkäpeleistä. Ja kiitos kun katsotte videon ja palataan seuraava kerran.